Moikkelis koikkelis. Tänään ollaan uudella järvellä. Ollaan Rautavedellä Mikon kanssa taas pioneerimatkalla. Olemme pyörineet ympyrää, etsimme, että veneen laske paikkaa, ja nyt vihdoinkin löydettiin ramppi täältä. Ja toi taas oli liian vähän ehditty tekee videoita ja meikäläinen on painanut vain duunia, kun kauppa käy ja sitä rataa. Ja täällä pitäisi olla kuhaa. En tiedä onko kuhaa. Haluatteko katsoa muuten Mikon peruutusharjoituksia? Siellä Mikko harjoittelee peruuttamista. Ei siitä varmaan taaskaan mitään tuu, mut... Joo ei, siellä se oikoo. Nyt tää on tämmönen, olisiko tän ollut Uittomiehen kadun laskupaikka? Vielä ei oo kaala. Mennäs kattoo tuot vähän lähempää. Katsotaan, tiputetaan vaikka toi kännykkä tosta laiturilta. Pidetään kaksi käsikin. Tän näköistä kapeeta, kohtalaisen kapeet kohtaa. Ja siellä ensimmäiset lohet hyppii rannas. Sieltä Mikko, jaa no ei se enää mitään harjoittele, kun sieltä se oikein tulee voimalla. Siinä on meidän, niin kuin olette edellisen videon nähnytkin, niin Mikko tää kauden uusi paatti. Viimeisen päällä ainoa vaan, etten saa vieläkään tuota omaa kaikua tuohon laitaa kiinni, kun laidat on niin paksut. Mennään haastattelemaan vähän tuota eläkeläistä. Huomenta! Huomenta! Mitä äijä? Ei mitään yritystä päällä kato heti niin. Aamusta. Joo. Ei tässä auta muu kuin uusia vesiä tutkitahan. Niin, mä tässä oikein kerroin, että missä alueella me ollaan nyt. Et mä ajattelin, että tää ei varmaan ole kenellekään mikään salaisuus. Tämä voi olla vähän liian iso purtava meille, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo, lätäkö iso eikä tiedä paikoissa etukäteen mitään. Se niistä alkun löpinöistä. Me pakataan nyt toi sotaratsu tuossa täyteen ja lähdetään yrittämään. Hei, Rautavedä kuningas, Mikko Kiili, K-Mikko. Heti kato. Onko jutut viis tos? No kato, on. Kai nyt on heti, kun tuli kuha. Jee. Ensimmäinen paikka pistettiin ankkuriin vaan ja saman tien. Saman tien modahti. Kyllä ne vanhat tarinat piti paikkaansa. No, se ei ihan. Tämä on nyt justiin oikeastaan siihen 42. Jes, siitä tulee mulle voileipä kala illaksi. Kyllä. Nyt sä et enää yhtään murheellisesti vilkut. Ei, tämä on hienoa tällainen, kato, kun päästiin ainakin. Saatiin tämä yksi, että voidaan kehuskella, niin. Että saatiin uudesta paikasta taas yksi kala. Haluatko sä näyttää, millain vilkutetaan murheellisesti? Ja sitä mä en halua. Joo. Ollenkaan, että... No, aamut uimaan heti on jutut 15, mutta toi nyt jatketaan. Kyllähän niitä siellä kivikojoukossa sitten sinne meni. Se oli hyvä kala. Se oli hyvä kala. Joo, mä näin heti, että oli komea. No, se pääsi. Kattokaas vähän, mimmus se ässä toi koomikko repäs hihastas. Sinappi jäi kotiin jo pirskaan. Kerkeäskö joku tuomahan? Jos jäi sinappi kotiin, niin sitten syö. Sitten kannattaa joku... Siis... Kannattaa täällä, joku lähtee tuomaan. Täällä kaverilla on tää grilli nykyään mukaan. Siis, mä olen ottanut tän meillä kapanossiin mukaan, niin ei. Mikolo grilli. No voi, mä kapanossiin niin. Kokeilla, että voit, tämmöstä, niin. Tämmöstä kukaan ikinä kokeillut grillata sitä. No en tiedä, täytyy. Niin, pitäis kokeilla. Mulla on täällä mehujäätäkin mukaan ja kaikkea, ja ei. Se vai grillaa? Niin. Mutta tänne tosiaan oli vähän makkaraisia. Niin, pitäisikö me heittää sen? Tehdäänkö tällä testi mielessä? Maailma ensi ilta. Siinä tulee vähän grillattua kapanossiakin. Jolloin kuulla pian. Pian vasta jutut onkin viistos. Nyt alkaa olemaan, että tää 12 asti ehto on ollaan niin kuin vähän syödäkin tää välillä. No se on totta. Voi estä sentä. Oho. Äskeinen mitta jäi kuvaamatta, niin nyt kuvataan. Alko Rautaveden kuhat löytymään. Äsken tuli tommonen 7,5 kilonen. Nyt tulee varmaan, olisiko 8 kiloa. Voi jumala. Haluatko sä kiroilla? Aika paha juttu. Irti metriä vailla. En viitti kiroata, kun se tuli jo se yksi sana siellä. Niin, sulle tuli se yksi ruma sana. Oli toinen irti. Aika hyvä. Niin oli. Pienes aika. Tommonen tuli just äsken, tommonen 4,5. Joo. No, voi rähmä, sanotaan sillä. Voi rähmä. Joo, se on hyvä. Voi rähmä.
Se tuli niin kaukaa, että ei tiedä. Otti niin kaukaa, että vaikea joo sanoa. Joo, ja siis se tuloa välistä yhtäkkiä sieltä. Voi, se oli leualla kiinni. Joo, siinä se, siinä se hämäs heti. Saitte taas 17 tunnin tauon jälkeen tommoseen kauhean kuha. Nähdä. Otetaan nyt tossa pieni kuvaus, kun 7 tuntia jos saatu taas sinttiikään. Saadaan edes yksi pieni sintti. Noi. Ei tää rautavesi ollu meillä kauhean helppo tänään. Ei, vähän on pikkuisen pitänyt sellainen hakia katoja, mutta kyllä mä keskityttu hiljaa ehkä viisastumma tai ei, mutta niin suuraa todennäköisesti ei. Niin, nyt on ollut semmonen 5 tunnin tauko, mutta nyt taas tuli. Taas tuli, että no toi oli tommonen, ei sitä tarvitse punnitse, oli semmonen kuin 5,5 kiloa. Suuri piirte. Päästä, niin on vähän isommat puolet. Joo, ei, me otetaan vaan semmoista ruokakalakokosta. Joo. Me saadaan 7 tunnin välein väsytys. Kuva. Ahven. Ihan nätti ahvenno. Joku semmonen 2,5 kiloinen. Noin. Sanotaan tuolla näppituntumaan. Ei me vitti punnit, mutta sovitaan, että se oli pari kiloa. Päästetään kasvamaan. Nyt ei mennyt. Edellisestä tärpistä vaan 15 minuuttia. Alkaa niinku paranemaan pikkuhiljaa. Katsotaan se mikä meripeto sieltä oikein. Tämä on iso tämä. Katsotaan olisiko oikeas, edes laji oikein. Voi että kun nätti. Jo sillai mun reppuni sutattiin siitä, niin mä olen just pessy se 3 vuotta sit viimeksi. Siinä vähän hajua kato, että sitten kun sä Lappiinkin lähdet, että se haisee kalalle. Niin juu. Kyllä mä vähän ajattelin ton noin hieroa. Haaraväli kalahaju ennen kuin mä lähden Lappiin. Tää on 38. Se on 38. Plumpsista keikkaa. 39. Mikko on aiheuttanut mua täällä koko päivä ja sanoi, että no nyt näkyy kalaa. Et mä ajattelin, että on sekin kaveri, että 8 tuntia heitetään tyhjää ja sit vasta tuo viimitteeksi kalapoikalla. Mutta tyytyväisesti, se on istunut tuo seressyä, niin ei lähiä tulla ihan anilla. Joo, mulla on ollut hyvät eväät, sanotaan näin. Onko sä ollut käynyt katsella siltä ylostamia naisia vai? Joo. Se on se kiinnostusta. Joo. Niin sen takia sä käyt kalaset, jos minä sattuisi näkee rannalla jotain. Mitä? Jatka juttuun vai en mä kuvaa? No ei taisi sitä nyt. Ei. Toi. Mitä? Mut nyt kun on juteltu ylostamista naisista, mitä toi? Mitä sä tästä rautaverestä oot ollut mieltä? Rautavedestä? Niin. Rautavesi on ihan hyvä kuhavesi. Mulla on muuten toi pohjas toi. No nyt loppu kuvaaminen. Mun täytyy heidän, että meillä on kauhea kala kiinni. Nyt täytyy varmaan soittaa. Mikähän kala mahtaa olla? En mä tiedä, mulla oli tos 4 kalaa kiinni tos puheluaika. Tai niinku. Katsotaan se mikä sieltä tulee. Kyllä tässä alkoi tapahtuma. Kyllä se pohjii tulee kuule. Aikamoinen taitaa olla haaki. Jeesus auta. Ei se vie sivulle. Alkoiko me päivä niinku alusta? Hauki se perkulla se oli. Valitettavasti. No. Se on Arto, se on voittunut mullekin. No, se siitä. Olisiko mitallinen? En tiedä. Alkuun se pisti vähän enemmän. Nyt tulee liian helposti. Ei se toi virta vähän. No ei se paljon jäänyt kyllä. On se. On tuo. Onks sullakin? Haluatko sä, että mä en tarvitse kala? Ota vaan. Mä otan. Täälläkin on, mutta ei tämä käynyt mikään superi oo. Ei superi, mutta on kummankin kala. No mä en voi tästä vaikka samalla sitä, kun näyttää kalaa olevan. Heitetään se ostuu ylittes. Niin. Joo, eikä tämä on pieniä. Olemattoman pieni. Mut kuha kumminkin. Tuli ainakin kuvattu pienet tuplat siitä, niin. Joo. Jos ei muut. Tästä siitä umpisurkea päivästä niin alkoi yhtäkkiä tulla ihan hyvä. Onks tää mitä? Kyllä tää
Ei ollu. Miks se tuntuu tommoselta? Onks tää vertaus vaan mikä hämääny vähän mukamas? Ei se niin iso. Se, jotenkin se hämää tossa. Joo, kun ottaa niin saatana, että se aika hyvin vetää ainakin. On se varmaan mitta ehkä just. Loppuun asti. Oli, mut sekin oli vähän leuvalla kiinni. Joo. No, semmonen. Onko Mikko? Tää on vähän samanmoista. Kyllä se on vähän junttaa, mutta... Kyllä tämä hauki saa. Katsotaan nyt ensin. Saakeliko toi kimmaltalee toi pinta? Pinta. Nää oikein mitti. Kyllä se komea kuha oli kuule. Oho, kato. Kato skillin poika. Sieltä tuli päivä isoin. Ja irti, kato. Joo. Joo, hyvä. Hyvä haavimies. Otetaan nyt yhden kuhan kanssa oikein poseeraus. Nostatte siihen oikein sillä lailla. Kyllä me vähän ajateltiinkin, että pakko tässä nyt isompaakin olla. Ota se kuha siitä ensin, kun se sitten kerkee se. Tiedätkö sä, mitä tämmönen filmi maksaa nykypäivän? No. No, kyllähän tää nyt maksaa, kun tästä tyhjä, tai batteria tyhjennetään koko ajan. Niin. Ja sitten kun tästä Ota sinun sillä lailla oikein niin kuin, laillisesti. Tästä saadaan hienosti ilkuva. Yes. Noni, sieltä. Olisiko joku 8,5 kiloa noin? Onko sulla laajennus siinä? Joo, kyllä. Tämä ei ole komia kala kumminkin. Tämä ei ole komikaa, kun No se on justi hyvin saanut otettava, 50, mä saan siitä. On se reilu 50, jonkun matkaakin. 54, 55 sanois. Ottaisin mä siitä, että päästä tähän pois. Tee ihan millä lailla tykkäät. Sä saat kumminkin munkin kala, niin sä saat ihan itse päin. Mä otan tämän kuitenkin, mä teen siitä savukalan. No ne. Päivän komeita. En tiedä. Siinä tuli isompaa kalaa, kun siellä oli joka kerta. Ei tää kato. Tietää, että on vähän parempi kuin itse mitään. Mä siitä sun vauhdista, sen huomaa kanssa aina. Mä oon sanonut, että... Katsotaan, päästäänkö näkemään. Kyllä sillä lailla päristelee, että mahtaako päästä. Sieltä se tulee. Oi, hieno vielä tommonen. Aika nätti. Kyllä pienet kivet täytyy tältä olla. Kyllä tää nyt vähän niinku on sit. Nyt kun sä parantat tätä päivän salkoa. Paritellut tällaista jo oikein komeeta. Kylmä lappu on melkein täynnä, saan sanoa. Joo, kyllä nyt. Kyllä tästä tuli aika hyvä päivä. Joo. Lappua vuoksi. Kauan vain piti vähän asetella tätä, että alataan tiedä, että kalat on. Ehkä nyt sit päästetään hänen päiviltäs vielä. Nousi mittakala. Nyt tulee. En tiedä, tarvitseeko haavi. Tuon takia, niin kato varmahan aivan kato otakku. Tämä oli kyllä hyvin kiinni. Se oli hyvin kiinni. Ei ollut kaukan sekä. Kyllä Jussi kuulee aika katkeraa tuloa, kun tämä määrä pannaan meillä on milloin. Tämä on loppuhypinä tästä, kun liivutaan tuonne noin satamaa päin. Satamaan. Mitä Mikko, rautavesi? Aina vain parani vain loppua kohti, että tässä oli kylmälaukku on täynnä ruokakalaa ja sieltä No se on täynnä, joo, ruokakalaa. No ei ihan maltillisesti silti loppujen lopuksi, ettei mitään. Pieniä tuli tosi paljon, että... Tärppei. Tärppejä varmaan yli sata miehiä pitkälti. Että se oli, tämä oli ihan positiivinen kokemus näin eka keikasta vielä. Kyllä. Ja sit toi, tää sisällä tää tuotesijoittelu. Muistakaa Mr. Freeze mehuja, se on hyvä.
Ja toi... Mulla on vielä hei... Mikol, pieni yllätys tähän loppuun. Kun mä tiedän, että sä tykkäät mehuista, niin... Kato, tommonen yksarvinen mehu, niin... Siinä on semmonen keräilytarra sulla, niin voit sit omaa vihkoos kerätä kaikki. Ja toi... Sit mä annan sulle vielä seuraavaa reissua varten, kun sä kumminkin lähdet taas kalaa joku päivä, niin kapanossi juusto tosta noin. Noi sinne ja... Semmosin oikeastaan tällä kertaa. Tämmönen pärstä on. Oho, mennä siellä vapaa ton kuhajulli morjestaa täältä. Jutut oli tänään 5 tosiaan. Päivä oli pitkä, että kyllä kesti kauan, kun löydettiin kalat. Mut sit kun löydettiin, niin... Rock on, niitä oli paljon. Toi, ottakaa toi kanava tilaukseen. Meillä on siellä Instagramissa Satatukku nimellä ja Facebookissa ja sieltä voi seurata. Siellä on kaiken näköisiä juttuja. Ja sitten tosiaan Satatukku verkkokaupassa sieltä noit meidän lihoja ja kaikki systeemeet meitä ostamaan. Mut nyt Mikko on sen näköinen tuolla noin, että koitas poika tullu. Ja menee, ei tarvitse. Niin, että mä voin vaan kuvaa. Joo, mitään hätää. Mut hei! Seuraavaa kertaa. Meillä oli taas kiva. Me ollaan Mikon kanssa tämmösiä testaajia. Joo, yritetään vähän uudosti paikoon. Joo. Ja löydettiin tällä kertaa. En tiedä, onko seuraavaa kertaa täällä mitään, mutta nyt oli. Morjesta! Morjesta!